Moikka kaikille. Mä tulin tänne ulos kuvailemaan, kun vähän vaihtelua, kun mä oon aina ollut sisällä ja kamera on vähän vinossakin. Vähän pelottaa nyt, se ei koska koulun loppu just ja nyt on perjantai ja sanon nyt jo, että mä en värjätä mun hiukset, koska mä oon jotain vaihtelua, mikä on kampaajalla huomenna. Silleen. Ja täällä on aika kylmä, että me pelottaa, että tuo kamera jäätyy. Sitten jäätyy. Tuo kamera teline tuossa vähän. Näyttää vähän haassulta. Ja silleen mä aion kuvata ehkä sen, kun mä värjään, niin sitten ettei mun koulussa ihmetellä. Mä tiedän, että tulee negatiivisia kommentteja, että ne on ihan kamala, että miksi sä värisit, onko se kuin pissis. Ja silleen mä haluan vaihtelua mun hiuksiin, koska ne on ollut aina tällaiset. No, jos tätä alahittuja ja ne on ollut aina tällaiset, niin kuin malliset. No, miinus pienenä, kun mä olisin polkkatukaa, niin mä leikattiinkin se jo. Mulla olisi sika pitkät hiukset, jos mä en silloin leikannut. Siitä mä kadun, mä leikkasin ne. Mä en tiedä, onko mitä postimies. Mä käyn varmaan hakemaan postit. Ja sitten... niin... Mä ajattelin värjätä vaaleiksi. Mut kommentoikaa, jos te haluatte, koska mä lähetän ihan just. Tai no ei vielä, mut kohta. Niin, minkä väriset hiukset mulle sopis? Mä en tiedä, ei mitään punaisia tai liiloja tai mitään tollasia. Et vaalea vai niinku, blondi vai ruskea? Mä niin en aio ihan blondiksi, vaan niin mä aion väritä vaan vaaleammaksi. Mä käydän tänään ostaa ne värit. Mun pikkuvelikin haluaa joku raidan päähän tai jotain. Silleen sit mä käyn kampaajalla, niin te saatte sit nähdä. Mä ehkä kuvaan pokkarilla. Mun yksi leikata ihan ehkä. Silleen. Ja mä en oikein tiennyt, minkä tausta mä oon sijoittanut. Mä voin laittaa kuvia tänne, että minkälaisia taustoja mä oon sijoittanut. Niinku siihen loppuun. Ja näin. Ja täällä on mun mielestä ihanaa, kun nyt on lunta. Silleen mun pelottaa, että meidän naapurit tulee koulusta. Niin, ja sitten silleen. Kiitos. Mä sanon taas, että kiitos tilaajille silleen. Pelikin tuolta vaikka. No ei nyt oikein. Silleen. Ja kiva nyt, kun mä kuvaan ulkoon. Täällä on niin valossa. Mä olisin eilen kuvannut, mutta kirkasta tulee vähän pimeää. Silleen, tää on tällainen vähän ilmoitusvideo tai puhun vähän mun hiuksista. Silleen. Ja mun tuli tosi paljon kommentteja siihen mun ostosvideoihin, kun joku randomi oli kommentoinut siihen jotain, että onks mä kupissis, onks mun meikkiä tai jotain, niin siitä mä sanon, että mulla piirrettiin sellaiset kulmakarvat siinä videossani eilen. Sellaiset tummat kulmakarvat. Niin sit mä pesin niitä, mekin poistoin, että kaikkeen ei lähtenyt kunnolla. Niin sit ne jäi silleen. Ja mä näytin aika tosi täynnä olevaa niin meikkiä täynnä oleva ihminen. Mut mä en oo sellainen, mä en oo niinku lissu. Ja mä tiedän, että YouTubessa kommentoidaan kaikkea pahaa, mutta mä sanon vaan nyt ihan huvikseen. Ja ajatelkaa, hei, mulla on kohta 100 tilaajaa, siis niin kuin mitä? 100 tilaajaa, et sit tulee oikein kunnon spessu. Ja oikeesti, mulla tulisi koko ajan varmaan videoita, jos tuon mokasohjelmassa tulee koko ajan niin kuin noita ihana lumihiutuja. Toinenkin. Tuolla päin on ihan. Tää on vähän tyhmä tausta. Täällä on näitä juttuja, mutta on hieno. Näin toivottavasti toi ei ole. Mutta tässä on metsä tässä salissa. Niin. Me katsottiin kaikki videoita koulussa, ei tullut mitään läksyä kaikkea. Mulla ei ollut laukussa mitään. Ja arvatko mitä oikeastaan? Mä haluun repun! Mulla on aamu.
mulla on varpaat jäässä. Vaikka mulla on villasukat. Mä tarvitsin jotkut uudet kengät. Silleen mä menen nyt syömään kotiin jotain välipalaa päärimäältä jotain. Mä ostetaan vaan tarjoustamassa ne, et me ei käydä missään kampaajalla ostamassa. Tai me värjätään himassa hiukset, koska se maksaa niin hitosti se. Tai nyt tiedä, en mä sano, että meillä ei olisi varaa siihen, mutta siis se on paljon järkevämpää värjätä hiukset kotona. Et se maksaisi varmaan 20 hiusten värjääminen ja sit sä voit ostaa itse kotiin värin ja periaatteessa 8 eurolla ja naapuri taitaa lakastaa niiden, mitä vitsi, par terassia. Oikeesti mä en hirveän puhkunut laittaa sellaista tosi näyttävää tausta, koska sitten voitte tunnistaa missä mä olen. Sitten kumminkin niin kuin tulla tänne tätä, mut en mä tiedä. Mä ajattelin varmaan tästä talvella kuvata sisälle ulkona ja silleen. Ja mä voin nyt, mä ajattelin, jos olisi joku ilmainen ja hyvä muokkausohjelma, en tiedä, että miten se asennetaan tietokoneelle, niin kertoo ihmeessä mulle. Koska mä, niinku toi Movie Maker on vaan niin... Siihen tulee, kun sä lisäät, jos tässä nyt video A ja video B. Ja sä lisäät video A sinne, siinä kestää ihan sika kauan, riippuu kyllä. Jos se kestää sekunnin, niin kyllähän se tulee sitten heti. Jos se kestää 3 minuuttia, niin sit niinku... tai 6 minuuttia, siinä kestää niinku varmaan jotain 1,5 tuntia, kun se lataa sitä sinne. Ja ainakin meidän, se on varmaan meidän koneen vika, en tiedä. Ja sitten tota, kun mun iskän koneelle mä en lisää kuvia, mä lisään äitin koneelle. Niin sitten se video B, niin siis se videon niinku B, siitä se alku, se on niinku musta. Huomasitte varmaan siis mun pikkuveli tekee Coca-Cola Light, ja meidän tossa challenge. Ja niin, mä en viiti puhuu hirveän kovaa ja toivottavasti te kuulette, jos te katsotte joltain puhelimelta tai jossain lentokoneessa, niin en mä usko, että se kuuluu. Mut mä yritän jotenkin saada puhuttua kovaa ja sori, mä en voi lisätä musiikkia tähän, kun Nemo TV sanoi minulle, että lisäisitkö, tai se olisi parempi, jos sä lisäisit musiikkia. Niin mä en pysty keskittyä ja se mun viime kirjalle vituilee mulle, niin mä en vaan voi niinku, minä en voi niinku tota sille niinku lisätä sieltä, koska sit se alku tulee mustaks ja niin edespäin. Ja tää niinku täällä, kun mä katon sen nyt tosta kamerasta videon, et siinä ei mitään vikoi, se näyttää tosi hyvä laatu, mutta sit kun mennään koneelle, se on vähän niin. Mut täällä on ihana valo. Mä en tiedä näkyyks toi aurinko, mut jos menen tänne, jos se tulee mun silmien tyhmänä, mä katon sinne. Täällä on ihan naisisti lunta. Ottakaa, mä heitän sen mun päälle. Toisit se meni niska. Mun kameran päällä on vähän lunta, mutta toisit se merkki. Ja silleen... Ihana kuin viikonloppu, mä odotin jo eilen. Sitten mä inhoon torstaita, koska on vielä niinku torstain koulupäivän jälkeen, koska on vielä niinku yksi koulupäivä, mutta onneksi meillä on vaan niinku yksi tunti enkkuu, sitten on niinku resurssitunti, että me tehdään jotain harjoitellaan kokeisiin tai niinku jos on jäänyt jotain. Ja sitten meillä on 3 kuvistuntia. Vai 2. 3 tai 2. 2 varmaan kyllä. Jos me päästään 12, tullaan 8. Kyllä meillä on 2, eli meillä on niinku 4 tuntia. Mut sitten me päästään niinku maanantaina 3 vasta. Me tullaan 8:30, mutta ehkä se kuuluu tähän vitoslukeen. Puhunkohan mä liian nopeasti? En mä tiedä. Mutta nähdään sitten joskus taas niissä mun vanhoissa videoissa, mitä mä editoin vieläkin edelleen. Ja mulla on näppylä tässä otsassa. Se on kipeä. Ja silleen mä revin sen, niin sit. Ja mulla on nyt varpaat niin jäässä ja mulla on nälkä ja kaikkea kakkaa. On mulla nyt tässä tiedossa vielä, paitsi no, se hiusten leikku ja kaikkea. Oikeesti ihanaa. Jos mä näytän kokeessa. Mulla on välkkä jollain vielä, kun en kokea olla. En tiedä, mutta se olisi moro. Ja nähdään taas
ensi videossa ja kiitos kun katsoit tähän asti, mutta mistä tietää, jos sä kelasit. Mut eihän tässä muuta. Mä katson koko ajan noin pensaita.